me ollaan Valitsen sinut ja me tehdään Suomen parasta ja ainoaa Pokemon-musikaalia! Idea tällaisesta prokkiksesta lähti, kun me tuossa pari vuotta sitten takaperin toteutettiin vastaavanlainen produktio, Hopeanuoli-musikaali. Ja sitten sen jälkeen oli semmoinen fiilis, että pitäisi tehdä jotain samaa, mutta ehkä jotain isompaa sellaisesta aiheesta, mikä on meille kaikille tosi rakas. Pokemon on sellainen asia, jonka kanssa me ollaan kasvettu ja joka on ollut meille hirveän iso osa elämää ja on edelleen. Joten nyt kun Pokemon täyttää 20 vuotta, niin me halutaan juhlistaa sitä omalla tavallamme. Takavuorten huippujen etsin aina vaan. Ja Pokemonin jokaisen mä opin tuntemaan. Pokemon omakseni saan. Meidän sä voitetaan. Pokemon, oot mun ystäväin. Olet aina vierelläin. Meillä oli viime syksynä tähän ihan avoin haku ja meille haki melkein 100 ihmistä. Niissä sitten valittiin vajaa puolet koeesiintymisiä ja niiden perusteella tehtiin lopulliset valinnat. Oli ihan kamalaa joutua tiputtaa niin paljon kivoja ja taitavia ihmisiä, mutta saatiin kyllä sellainen porukka kasaan, ettei voisi parempaa toivoa. Siis kun mä pääsin sinne koeesiintymispaikalle, niin se oli jotenkin niin uusi, jännittävä kokemus, että kun ei tiennyt yhtään mitä tulee eteen, ei tiennyt yhtään mitä odottaa. Ja sitten kun pääsi tapaamaan ne ihmiset, jotka on niinku ihan sen saman asian takia siellä, ja sen tuotantotiimin kaikki, siis ne ihan oikeasti osas ne asiat. Kun me vedettiin niitä improvisaatiolauluharjoituksia, niin sitten näki, että me oikeasti halutaan tätä ja tehdä tämän asian eteen paljon. Ehdottomasti suurin osa musikaalin saamasta rahoituksesta menee yksinomaan puvustuksiin ja lavasteisiin. Meillä on tällä hetkellä suunnitelmissa noin 70 asua ja tämä tarkoittaa, että meillä on tosi paljon taustapokemoneja. Ja lavasteisiin me tarvitaan muun muassa metsää, merta, laboratoriolaivaa ja tosi paljon pokepalloja. Joten onneksi meillä on tosi ihana ja pätevä puvustus- ja lavastustiimi, joka todella osaa hommansa. Me halutaan tietysti kiittää kaikkia meidän lahjoittajia. Sitä varten meille tulee muun muassa meidän omat kangasmerkit ja julisteet. Me aletaan myös pitää semmoista maililistaa ja YouTube-kanavaa, jolle tulee aina materiaalia meidän treeneistä ja muusta niin, että lahjoittajat pystyy koko treenikauden ajan seuraamaan, mitä meille kuuluu. Me tarjotaan myös aitiopaikkoja meidän esityksiin ja yrityksille mainostilaa esimerkiksi nettisivuille ja käsiohjelmaa ja vaikka mihin. Auttakaa meitä tekemään tästä eeppinen Pokemon-musikaali. Kiitos!